olisi Mibedys täällä nytten yksin kuvailemassa, koska niin, en oikein tiedä tästä Jellonasta. Että missä se menee. En oo saanut mitään yhteyttä oikeastaan, vaikka Steamissa sanoi, että mun pitäisi tehdä yksin video, niin tehdään nyt sitten yksin video, että tää peli on tosiaan tämmönen kuin The Ship. Tää on tämmönen, no jos joku on pelannut Assassin's Creedin multiplayerin, tää on aika lailla samanlainen peli. Et ne ollaan siellä laivalla ja sitten tulee joku, joka pitää tappaa samalla, joku koittaa tappaa sut. Mut joo, mennään pelaamaan, et mä etin serverin ja tullaan sitten takaisin. No niin, ja nyt ollaan tosissaan löydetty serveri. Eli minä sinun jääkään ihan eka passengerin, että tää on tämmönen spektaaja, että ei pelata vielä. Että kukaan ei koeta tappaa meitä ja me ei koeta tappaa ketään vielä. Tossa nyt joku... Kuka? No joku valla se... Nyt ihan aika ei... Meidän pitäisi etsiä varmaan Aasin. Tossa on pesismaalla meillä. Ottaisko se sen? No. Ai no niin, me ollaan passengerin, niin me ei voida ottaa, mut... Joo, et mennään pelaamaan nyt ihan oikeesti. Mennään hunteriksi tosta. Pitää ottaa seuraava roundi sen. Meidän identiteetti siis näkyy tuolla vasemmassa yläkulmassa. Meidän nimi on Dorothea Demeo. Me ollaan Corridor Deck Seal, se on meidän sijainti. Sitten me ollaan käteistä rahaa $250 pankissa $2500. Joo. Tossaan jo kohta alkaa seuraava roundikin, et ja huomasin, että meillä oli tullut 100 tilaajaa täyteen, että kiitos siitä todella paljon, et se on iso summa minulle ja Jellonalle, et en kyllä olisi ite uskonut, että saatais alle vuodessa 100 tilaajaa, et kiitos kaikille. Joo, nyt tää roundi alkaa, et aha, ja kun nyt se roundi loppu vasta. Nyt kohta alkaa uusi. Mutta tosissaan... Ui, tuolla joku riehu haulikko. Oliko siellä haulikko? En tiedä. Mennäs karkuun. Älä tuu tielle! No niin, ja nyt meidän tähtävänä on tommonen kuin Mario Malta. Se näkyy tuolla oikealla alakulmassa. Me ei nyt vielä tiedetä, että minkä näköinen se on. Se sit muuttuu näkyväksi, kun me löydetään se. Nyt mä voin ottaa pesismaa. No niin, mennäs hakkaas. Samalla joku on sit meidän perässä, et mä en ole todellakaan mikään hyvä tässä pelissä. Mä ehkä pari kertaa saanut tapettua sen tyytyy, mutta suurimmaksi joku mut aina tapetaan. En osaa tätä peliä kyllä, et... Missä se nyt menee? Dexille, katos. Se on melkein samassa kuin me. Se on samalla käytävälläkin. Olisiko... Ei ollut tossa. Missä se on? Ui. Koska on toi meidän hunter, joka ottaa tappaa meitä. Se on Security Officessa. Se taitaa olla joku semmonen, joka piiloutuu just tonne. Ei toi on muuten, joka koittaa tappaa meitä. Pane. Kikä. Missä täällä on vartijoita? Missä jotka vois suojata mua? Jos joku vartija on, niin sitten joutuu saman tien vankilaan, jos ottaa jonkun aseen. Et seuraa mua, huh. Joku oli siihen. Sehän kävi tuskattomasti. Kuka sinä olet? Ei oo. Nyt mulla on väärällä kannalla. Se... Sekur... No tää roundi loppuu nyt, et ei saatu kyllä tapettu, mutta... Ei saatu meitäkään tapettu onneksi. Uhuh. Mut joo, en tiedä tosiaan nyt tossa sadan tilaan spesiaalissa, että haluuko nyt Jellona edes tehdä semmoista ollenkaan, että minä kyllä voisin jotain tehdä, mutta Jellona ei halua. En tiedä minkä takia, mutta... Missäs? Joo, nyt alkoi uusi roundi, niin... Ja onks tossa meidän targetti? Mä oon katto. Ei oo. No, no niin, joku tappoi meidät sitten. Se oli se meidän target. Tääkö teissä joka koitti tappaa meidät? Ei ollut targetti, mitä mä sekoin. Nyt sit
Pitää ottaa seuraava rondi alkuun. Ja siitä. Joo, en tiedä sit saadaan tilaan spesiaalit. Niin. Jelana sanoi, että se on ihan nyypille semmoset spesiaalit, että tehdään sitten kun on 1000 tilaa, en tee nyt tiiä. Jos sitä jotain koettais vähän, että... No, mene nyt! Ihme, uus homoja, niin kuin Jelana sanoi. Itse en käytä tuon, koitan olla käyttämättä tuommoista sanasta. Pahoittelut. No niin, täältähän löytyy aseita. Kauhuin. Tätä semmonen. Vittu. Säs tällä näkö, kuinka paljon rahaa saa. Tässä saa tietyn määrän rahaa, millä aseella tapat. Ja tässä näkyy sitten, että Flareganilla saisi parhaiten rahaa nyt. 10 000 dollaria. Ja no, kun se kuolee, niin sitten sä pudotat vähän rahaa ja sitten ne voi poimia siitä maassa. Mekin nyt menetettiin 250 dollaria tässä. Joo, nyt alkaa uusi roundi taas. Kohta puoliin, että... Jos taisi joku nyt sentään tapettua. Tässä on kanssa näitä tarpeita, että pitää käydä kusella ja juoda ja syödä. Ja tietysti tänään ollaan tuu, kun sä kuolet. Miten nämä kaikki on täällä samassa paikassa? Corridor Dexi. Mulla on first class corridorissa. Älä tuu lähemmäs. Älä tuu lähemmäs, mä menen tänne turvaan. Täällä on vartija. Me ei voi tehdä mitään. Mist? Ei tossa meidän targetti. Jos tässä tapettuu vaikka. Tossa se menee. Eikö se menee tänne piiloon vittu? Mennään sit itekin tänne. No niin, lähes nyt pois. Vittu. Ei se lähde pois, se jää tänne niinku istumaan. Et sä nyt sitä ovea sulle, mä tuun tänne kans. Se mä voi tappaa sua, niin en mä sit salit muokin. Teet mut voi tappaa. Oho. Me pidätettiin saman tien. Apua aulikolle keskellä käytävä. Täytetään nyt meidän puhetta. Vois vaihtaa nää vaatteita. No, kun emme poimittukaan mitään vaatteita. Meillä on nyt kävelykeppi ja kaulin asen. No ei, tää hemmo lähettää. Siinä on lait, jota kukaan ei noudata. Kuka semmo sinä oot? Adam Kinslav. No niin, tää roundi loppuu. Ihme kusipää tää. Tekis mieli hakata sen. Ja tuu vankilaan. Ei jaksa. Vittu mikä tyyppi. Ei vaan seisoo sinne. Mä pelkuri. Ei uskalla tapella. No niin, Ferdinand Huot on meidän tähtää nyt. Hei, tossa se oli se Mario Malta. No meidän juomatarve on aika korkealla nyt. Pitäis mennä johonkin juottolaan. Tuolla olisi joku... Tuskallanko mä mennä, jos me targetti... Tai meidän hunteri tulee. Miten mä aina sekoitan? Anteeksi, että mä sekoitan. Ostetaan nopea juotavaa tästä. Niin. Mennään piiloon sinne, kun se muu yksi... Toinenkin kusipäli. Hei, nyt se olisi third class corridor, missä se on. Juodas nyt nää tästä. Heti helpottaa, nyt pitäis käydä kusella kohta. Ja suihkussa. Ei, toi on meidän hunteri niin varmasti. Hei, miten sä seuraat mua? Ei vittu. Et sit seuraa mua!
kaikki henkee tänne. Tää helvetti, missä se on se meidän targetti? Se ois... Se on kato siellä juoma-automaati. Mennään nopein. Tossa se on. Ei ookka. Se pääs karkuun. Mihin se nyt hävis? Mä vittu tiedä minne se meni. Mä tän nyt turvaan. Kaikki on täällä. Jos sais yhden tyypin tapettua tässä videossa, mä olisin niinku tyytyväinen. Täs nyt kusi tarve hälyttää. Tässä päästä kuselle. Mennään sen. Olisiko täällä huoneessa joku vessa? Ainakaan täällä. Täällä on vessa. Mä en tietty tapetaan, kun me ollaan tässä kusella. Tää tuottaa se riski. Tässä päästä syömäänkin. Vittu. Kuka meidän targetti ees on? Lawrence McKern. Olisiko se toi? On, katso perkele. Tossa meidän targetti. Mä en nyt voida, kun... Oikein kun... Noin muut näkemään. Et me voidaan koitetaan tappaa toi tässä ihan suoraan. No ei sitten. Pidätetti. Voi persee. Nyt saatiin sakkoa ja vankeusrangaistus. Jouduttiin vankilaa sitten. Ah, täällä on tää Adami meidän kanssa. Päivää. Mulla on Willis F. Noren. No nyt tos puolet se suorat tästä meidän tuomiosta. Te nyt varmaan tota enää ehdä tappaa. Ehtisikö täällä jotain tarpeita? Ei kyllä heitä. Mitä lähettehän mitään? Ehtis käydä suihkussa sentään. Ehittiin käydä suihkussa. Päästiin vapaaksi. 60 sekuntia on siellä tappassa. Tossa se on. Tässä ei kukaan näe, kun näkee vittu. Persee. No nyt sekin joutuu vankilaan, se meidän targetti. Näkyy ne. Nähteisiin. Joku tappasit. Ei voi mitään. Joku vitu mulkku käy voimassa mun rahatkin. Kohta meiltä loppuu rahat, kuule. Menee miinuksen puolella. Todellakaan hyvä tässä pelissä. Mä oon tätä tunnin pelannut. Vittu. Älkää tulosko eteen. No niin. Siinä joutuu vankilaa saman tien. Missä on vessa? Olisiko tää... Me menetettiin meidän aseetkin nyt. Tässä me näettiin uusia. Olisiko täällä kaapessa? No niin, löytyy muumipopan tussari. Yes. Ja vähän eri vaatteet. No niin, muumipopan tussari. Adam Kinslof on nyt meidän tähtä, eikö se ole toi? Ei ole, se on saman näköinen vaan. Missä se Adami on? Purvus, Deck B. Se on, kerrossa ylempänä tuolla juottolassa. Kun se nyt päästä sinne, ole meitä tapeta. Vittu. Ei tossa se on. Vittu. No niin, saatiin tapettua meidän targetti, yes. Onko pelottu? Onko kuumottaa? Et lähesty. Tulee tänne. Äkkii turva. Onnistuttiin. No niin, ja roundi loppu tähän nyt. Joo, tätä videota on tullut sen verran, että en varmaan hirveästi enää kuvaa, että... Eikä seuraavassa mopis yksi roundi kuvataan vielä. Joo, mä pätkäsen, kun tää vaihtaa mappin, että vielä. No niin, ja mappi on vaihtunut. Mennään saman tien Hunterilla tällä kertaa. Ihan turha spektata. Se on nyt eri mappi tosissaan, mikäkään... Mappi tää muuten on. No en tiedä ihan sama, joku mappi kuitenkin. Nyt meidän tähtävänä on joku Elliot
Todaro, joka on kolmannen luokan hytissä. Jossain D-kannalla, missäköhän me olemme. Olemme kannalla B, meidän pitää päästä olemaksi. Missäkään täällä olisi hissi. Tai ylipäätänsä jotain aseita. No pesismailla. Sasse. Pesäpallo mailalla. Golfmailakin. Jokin mailoja löytyy. Vittu, älä lähesty. Haluatko se kun tapaa sun? Vittu. Ei onnistunut. No joo, se siitä on. Mä varmaan lopetan tän videon tähän, että hyvedys kuittaa jo. Kiitos sadasta tilaajasta ja en tiedä sit spesiaalis, mä kyselen Jellonalta vielä sitä ja joo, tää video alkaa olla tässä, että kiitos kun katsoitte ja nähdään sitten ensi videossa, se on moro!